ennen kuin jatketaan tuosta eteenpäin, niin joo. Eli tervetuloa kanavalle. Tämä on Fallberry-yhtiön YouTube-kanava. Mä oon tässä kolonnut kaappeja tai itse asiassa ollut koko ajan tätä siivoamistalkoota. Johtuu siitä, että on tullut vuosien saatossa monta kertaa muutettua paikasta toiseen ja sit on aina vaan laittanut kaikki kamat lotjuun ja siihen on liittynyt tietysti nämä kaikki niin kuin musan tekemiset ynnä muut biisit ja harakan varpaat pitää paperilla laittanut ja ei ole itse asiassa koskaan vipannut mitään pois oikeastaan ja sitten on tullut tällaisia papereita, niin kuin tämäkin nyt tuohon silmien eteen tupsahti. Ja mä ajattelin, mä heti rupesi inspiroimaan toi nimi, iltapäivän frustraatio blues. Ja mä oon laittanut itse asiassa tuohon päiväyksen 20.20.90. Nyt taitaa olla 22. Kun mä teen tätä videoa ja tämä videon teema on siis nyt biisin tekeminen ja alkuaikoina siinä kohtaa, kun mä itse asiassa, tai se ei liittynyt vielä siihen laulamiseen, itse asiassa aika alkuvaiheessa ruvettiin ryhmän kanssa tekee heti omia biisejä. Ensin oli englanniksi ja sitten mä sain jostain bändikaverin kehotuksesta idean tai semmoisen, että rupeepas yrittää tekemään suomeksi biisejä. Ja niin mä sitten aloitinkin ja sitten mä kolusin kaikkia mahdollisia runokirjoja ja kaikkia tekniikoita, mitä nyt siihen liittyen on riimiä ja riimikaavaa ynnä muuta sellaista. Ja tämä voisi heti jo laittaa viitteeksi semmoisen, että jos on siellä biisintekijä, niin riimit on ihan hyviä, mutta ehkä kannattaisi siihen sisältöön sitten kuitenkin enemmän panostaa, että se pelkkä riimittely ei itse asiassa ole sitten kuitenkaan se pointti. Ja mullakin oli kovasti se riimittelysysteemi niin kuin jotenkin tapetilla, että pitää olla riimiä ja silloin se oli tietysti juiset ja kaikki tällaiset mestarit ja ne oli sitten näyttänyt miten niitä biisejä tehdään ja riimitellään. Joo, mä luen kohta tämän tekstin tuosta. Tämä ei ole varsinaisesti nyt, en ole varmaan sitä ajatellut, että siitä mitään biisejä tulee, mutta kunhan on jotain raapustanut ja niin kuin riimitellyt tai yrittänyt riimitellä. Ja tuli vaan mieleen alkuajan biiseistä, taitaa olla siellä tälläkin kanavalla. Lyrikka on ollut esimerkiksi, ei ole mitään sanottavaa. Ei kun on tyhjä pää, ei mitään sanottavaa, on tyhjä pää, ei mitään sanottavaa, mutta on sanottava tai jotain tällaista. Mutta sitä jos rupeaa miettimään, niin sehän on ihan järisyttävän hyvä ajatus. Sehän voisi olla jopa protestilaulu tai poliittinen laulu tai ihan mitä tahansa siis tämmöisiä. Tilanteita voi elämässä tulla monta kertaa, ei tiedä oikein, että mitä sanoista. Niin, joo. Niin.
verrataan nyt tähän, mitä mä oon tähän sitten kirjoitellut. Olen kuin veksi, joka biisejä keksi. Sanoja täytyy tulla, se on työ mulla. Olisi helppoa artisti olla, ei rasittuisi oma polla. Ei valittaa nyt auta, tää on silloin, kun on kuuma rauta. Biisejä tehdään vaikka väkisin, jotta niitä hittilistoilla näkisin. Yleisön nälkä on nyt suuri, mutta kauanko jatkuu hyvä tuuri. On tehtävä biisi, jonka sisään meno on iisi. Kertosää olisi pelkkää fuulaa, siinä laulettaisiin huulaa, huulaa. Yleisö on niin tyhmää, tiedän, huuhaa vetää ryhmää. Siksi ne saa mitä ne haluu, hiekka tiimalasissani valuu. Valmista taisi tuotteesta tulla, nyt kauppaan on kiire kaverillasi ja sulla. Kiitos, nyt loppu siitos. Eli tämmöistä on tullut, tai on tämän iltapäivän frustraatiobluesin sisältö. Ja ilmeisesti on liittynyt siihen elämän tilanteeseen tai siihen bänditoiminta, että pitää niitä biisejä saada rustattuja, mieluiten semmoisia, jotka päätyisi sinne hitilistolle, tai sanotaan, että ne saisi suosioon. Joo, silleen ihan hauska. Sitten mä vähän niin kuin analysoin periaatteessa, jos tuosta nyt alkaisi tekemään biisejä, niin voisin siinä olla ihan pohja semmoisellekin jutulle, mutta jos siellä on sellaisia, jotka kirjoittelee, niin mitä mä nyt antaisin neuvoksi? Ottaa vaikka laulukirjan, ja jos katsoo, niin jokaiselle tavulle tulee nuotti, ja sitten on tietty tavumäärä, eli tavallaan sillä tavalla, jos tekee mittaan biisejä, niin ne pitäisi mennä jossain mitassa, koska niitä sitten, niin kuin tässäkin nyt on esimerkiksi, on epämääräinen määrä tavuja, niin sen säveltäminen on sitten työlästä. Mutta tietysti jos on singer-songwriter, niin sitä voi koko ajan niin kuin viilaa ja vähentää ja lisää sanoja. Se on toinen juttu. Ja sitten sovittaa tai tehdä erilaisia osia, joita niitä voi käyttää. Ja nyt tähän esimerkkiin, tämä on tavallaan ihan nyt siinä mielessä älytöntä, mutta mä jotenkin tykkään tämmöisistä spontaani-ideoista, eli että jos rupeaa asioiden järkevyyttä liikaa miettimään, niin silloin ei kannata olla niin kuin tässä musiikkibisneksessä, tai sanotaan leikkiä musiikin kanssa tai niin kuin olla luova ja tavallaan teki mitä tahansa, niin josta saa mieli hyvää ja voi luoda jotain, niin se on tosi hauskaa. Mulla on itse asiassa, mä oon nyt viime aikoina tässä katsonut aika paljon tommosia mennään nyt ihan tavallaan jo asiasta toiseen, mutta näitä, tämä Hollywoodhan on nyt niin kuin, ja nämä leffat, niin tavallaan ei ole Hollywoodia tai sitä, mitä tuntee lapsuudestakin, nämä isot leffat ja kaikki on niin kuin huonontunut, kässärit ja kaikkea tämmöistä. Mä oon kuunnellut näiden ihmisten juttuja, jotka kirjoittaa niitä käsikirjoituksia tai kohtauksia tai niin poispäin, ja mitä ne mitä on niin kuin tärkeitä pointteja, mitä pitää ottaa huomioon, ja se on niin kuin tarinankerrontaa, ja lauluissa on se sama juttu, että olisi sitten isompi tai pienempi tarina, niin kaikesta voi hakea itselleen semmoista osviittaa, ja aina voi niin kuin saada
juttuja paremmiksi ja täytyy olla vaan niin kuin aktiivinen. Ja jos on mielenkiintoa, niin suosittelen tutkimaan kaikenlaisia erilaisia juttuja kirjoittamiseen liittyen, jos on kirjoittamisesta kiinnostunut. Mutta joo, laitetaan tämmöinen referaatti tästä, että voiko sitä säveltää periaatteessa minkä tekstin vaan. No, mä sanoin, että voi, mutta sitten voi olla, että nyt esimerkiksi tässä tapauksessa, niin kyllä se vähän niin kuin silleen vaikeaa on, mutta tämmöisellä sanotaan omalla perinteisellä stylella, niin kyllä sen saa aina kaiken niin kuin silleen hierottua, että ne jotenkin putoilee jollakin tavalla, että siitä saa semmoisen kompaktin paketin. Ja tämä oli tällainen, sanotaan, kokeilu. Ja tämä ei tosiaan ollut mikään Valperi-yhtyeen biisi, mutta tämä liittyy tavallaan niihin aikoihin, niin siinä tuli tämmöinen yksi referaatti, eli tavallaan se biisi, kuten olen sanonut, niin, tai joku tallenne, niin se on se jäävuoren huippu, ja siellä on kaikenlaista tapahtunut ennen kuin on saanut semmoisia juttuja aikaiseksi, eli on välillä täytynyt kirjoitella sitä sun tätä, niin kuin tämäkin nyt on ollut, mutta musta tästä tuli ihan hauskaa. Ei muuta kuin kiitos, että tulit kanavalle ja kiitos, että katsoit videon ja ei muuta kuin ensi kertaan ja hyvää vointia ja hyvää loppuvuotta. Moi moi! Olen kuin veksi, joka pisee ja keksi, sanoja täytyy tulla, se on työ mulla. Yleensä nälkä on nyt suuri, mutta kauan kun jatkuu hyvä tuuri, on tehtävä biisi, jonka sisäänmeno on easy. Loppu siitos.